joten aika piipparinen tuskin 20 maalia. Tässä ei tee, niin Pajukoski saattaa sitten tehdä. Ja tässä tulee tämän ottelun avausmaali. Perttu Pajukoski 2.32 kellossa ja 1-0. Joo, Oilers hyvin malttaa pallon kanssa pelata ja kyllä aika vapaana. On tullut tässä MM-kisojen aikana ja sen jälkeen kyllä koko urheilu Suomelle tutuksi erinäisten haastatteluiden myötä ja tietysti ennen kaikkea näiden näyttöjen perusteella, joita hän tälläkin hetkellä kentällä antaa. Hyvä siirto Ukkoselle ja yhteen. Näin kotilaiselle 44. piste ja Emil Ukkonen täräyttää kauden 4. osuman. Käytännössä ensimmäinen paikka, mikä menee Oilersin maalipuiden väliin ja tarkkaan Ukkosen laukaus. Joo, ja siinä voidaan taas ihastella sitten Peter Kotilaista, eli hän kyllä hän tuon tilanteen täysin rakentaa ja pitää erittäin hyvin palloa tuolla ja haastaa 1-1 tilanteessa, mistä hän on myös tunnettu. Laukaus pienestä kulmasta, Turunen torjuu Ukkosen kääntöä, epäonnistuu Pajukosken laukaus, mutta Ukkonen peittää tämän. Hänninen rohkeasti keskialueella ja pientä halonhakkuutakin. Siellä on nyt Palkotilaisen laukaus pomppii sisään ja Kaltiainen nostaa saman tien kättä pystyä, että se oli meikäläisen. 9.44, Happe siirtyy 1-2 johtoon ja Palkotilainen maalin tekijänä. Joo, jälleen siinä nyt Oskar Hänninen joutui siinä ahtaaseen tilaan keskialueella ja siinä pallon menetyksen seurauksena sitten Happeen nappaa. Se pistää salibändi liigassa, joten varsin vahvaa näyttöä nuorelta pelurilta. Nyt Peter Kotilainen tika kautta Liikaselle. Liikanen hakee jälleen kantin ja Kotilaisen kautta pallo Kaukolle. Kauko, Hynysen laukaus, Kaltiainen torjuu, mutta ei saa lopulta siivottua palloa. Ja näin Veli-Matti Hynynen niittaa ylivoimalla 1-3 lukemat, kun kellossa aikaa 28.41. Joo, Hynynen tekee itsensä hienosti pelattavaksi taas tuohon keskelle ja jää siinä. Ja hänellä on kyllä erinomainen laukaus. Hän on siellä neljön keskellä suhteellisen vapaanakin tuossa, että häntä ei oikein merkata. Ja sitten hän irtoaa tuolta sitten tuon koko pakan taakse ja jää siihen ihan auki. Ja loistava laukaus. Kulma pistältä Oilers pääsee pallon kanssa jatkamaan. Pajukoski, Lindfors, Töllikkö. Töllikkö harhauttelee, Kotilainen napottaa, siinä mailaa hyötyä päällä ja Santeri Lindfors on kulmassa. Hyvä puolustus Huismanilta. Pallo toiselle puolelle Ukkoselle. Ukkonen rauhoittaa ja sitten Jesperi Lindfors riistää, nostaa, Turunen torjuu, mutta sinne se lopulta pomppii. 2-3 Jesperi Lindforsilta, hyvä karvaus, hieno yksilösuoritus ja Oilers kaventaa 2-3, kun 32.59 on kellossa. Joo, siinä kyllä Jesperi Lindfors alusta loppuun oikeastaan tuossa maalissa, että loistava karvaus sieltä, Happea vähän söhölää siellä kulmassa ja pelaa kyllä erinomaisesti tilanteen loppuun, ettei pallo jää siihen pomppiin, mutta sieltä vaan. Kommenttinsa en tiedä, oliko omaan peliin liittyen vai kenties kentälliseen peliin, mutta joka tapauksessa Pajukoski. Pajukoskelta heikko syöttö, Savinainen väliin ja siinä on Savinaisen paikka ja 4-2. Joo, kyllä aika ikävä virhe tulee siinä Pajukoskelle, että tässä on nyt muutamia tullut niin kuin molemmille joukkueille tuossa niin kuin pelin avaamisessa tuommoisia aika helpohkoja syöttövirheitä, mistä on päästy ja nyt sitten Happeen saa sitten päätettyä tämän tilanteen sitten laadukkaaseen laukaukseen. Peter Kotilainen käyttö Palkotilaisella. Nyt on Kotilainen vauhdissa loistavasti, hakee vielä Kaasalaista, mutta hyvin puolustaa Niklas Meijer ja saa tuona tilanteen katkaistua. Töllikkö kulmassa. Kahdella pelaajalla lyö Happea painetta. Nyt Meijer saa pallon mukaansa. Meijeriä siinä hieman rikotaan, mutta tästä ei rangaistuksia ole tulossa. Santeri Lindfors, Jesperi Lindfors ja loistavaa torjunta Turuselta. Siinä venytetään kyllä oikein kunnolla. Lähes varma maalipaikka, mutta Tuomas Turunen ottaa ison torjunnan toisen erän loppuun. Hienosti liikkuu Oilersilta palloja vahvan.